Jaha, ilta. Eka länkin kävin Motskarilla ajelemassa tuossa. No semmonen 70 kilometriä, mutta onpahan nyt korkattu tuo ajelu kaas. Tai ajelu yleensäkin pitkästä aikaa. Onpa paskko. Linssissä Sontiasta. Joo, ja rätkähän pelasi hirmu hyvästi ja ajuasento oli kouhilla ja kaikki. Mä ajattelin, jos öljyjä nyt vaihtelisi kuitenkin tuohon, kun vielä vähän lämmin on jo. Vois nuo vaihteistopuolen öljyt vaihtaa, kun ne sattuisi olemaan siihen. Niin katsotaanpa onnistuuko. Joo, siihen vähän jo otin niin tarppaita valaamis kerran, niitä en mä ihan ehtimisessä. Tosiaan pärrätin tankille tuossa tuohon sittarille tästä ja mä en sitä ihan takaisin kotiin, vaan ajoinpahan sitten Lapinlahden kautta ja tähän, niin siitä semmoinen 70 kilsaa suurin piirtein tuli. Hyvin pelasi, ihan pysyi muiden mukana, niin se on hyvä. Kanisterin tein tuossa äsken ja talvella tuo kusta lisäsin tuohon uuteen mersuun ja noin joku ei ole suppilota, niin tuollahan tuo on. Ruvetaanpa öljynvaihto. Suppilota tosiaan. Täällä pitäisi tosiaan olla tuo öljytuluppa täällä tiellä. Kaahet. Missä minä katson? Tuossa. Tuossahan se olisi. Eikä tarvitse. Tosiaan tässähän on kahdet öljyt tässä moottorissa. Moottoripuolella on omat öljyt ja sitten on tässä nuo vaihteistolla ja kytkimellä nämä omaansa. Tosiaan öljyt sattuu mukana tulemaan tälle puolelle. Vaihdetaanpa nyt kun on vielä lämmin moottorikki. Hyvän näköiset öljyt noilla. Ja tuossahan se on se magneetti, mikä kerree sitten irtonöyhtä. Ja normaalia katse tuo tuommoinen ketjusta lähteneen ja kytkimestä ja ruostaako se vähän suottaa ottaa kopaastakin ottaa mukaan. Mutta ei tuossa mitään isompaa ole. Tää paperia ottaa. Joo, annetaan se vajua siltä valua tyhjäksi. Tuolta moskat poikkei. Eihän näköinenhän tullut tiivistekkiä. Sitä rattoa. Niin magneetti on tuossa käreissä, niin se kerree irtohiluut tuolta öljyn seasta mukaan sitten. Noin. Joo, ja kallistettava sitä vähän suoralle. Niillä tullaan ehkä loput sitten. Tässä kehitellä joku huoltopukki tai joku semmonen. Sais nostettua tuolta allalta ja tuohon aatonostosille minä ehkä saisin jonkunlaisen tehtyä. Joku palaakki siihen poikittaa ja jotta lämisketään vähän siihen. No sieltäpä se valluu tyhjäksi. Joo, ja tuoltakaan minä ajattelin täyttää sen sitten. Jottihan täyttää kai tuoltakin. Mutta kunhan se määrätiin, jossa paljonko sinne pitää laittaa, niin minä laitan nyt tuosta. Tästähän se näkisi, että se tulee sinne oikealle tasolle varmasti, mutta just on tuossa semmonen purnukallinen, mikä sinne männöö, niin silloinhan siellä on oikein määrä, kun se laittaa sinne. Joo. No. Ei passaa hiekalla nyt pyöritellä, kun on tässä pihaa. Mulla nyt tien tässä hyvää ilma tehdään. Tuonne pistetään nootalle. Orenkkat on siellä.
Sieltä kai ei pitäisi tulla mitään, eikä särkyä, eikä. Siellä on kanssa O-rengas tuolla. Ei hiltä näyttää. Ja tuolla on kettinkin tuolla. Varmaan on kirreys ihan ok. Kiristyskat on sitten täältä alapuolelta. Tuolla on se kiristys tuolla. Mutta siihen meidän nyt ei tarvitse puuttua mitenkään. Joo, ja kun pannaan tulppa paikalle, roppu paikalle ja uudet öljyt kituussiin. Näille on varmaan momentittiin, mutta nyt ei ole mulla sellaista pikkunäppärätä momenttiavanta. Ei ole se yksi julman kokoinen. Pitää nämä vetää sillä sopivasti. Suurin piirtein hänen näki, että kuinka tiukalla on. Ja sitten uut öljyt sisään. Tai joku suppiloihti. Tuommoista öljyä tuli mukana ja tätäkään tässä on käytetty, niin tätäkään me käytetään nyt. Harley Davidsons. Performance Gear. Chain Case Loop Sportster. Eiku vaan sitä kituussi. Siinä on yksi vaihtokerta tässä. Joo, siinä on suppilo. Ja siinä on öljy. Siinä on, että me laitellaan öljyä kituussi. Tuosta kanssa pitäisi ruveta lutkittamaan sitä sinne. Eli ketjuuhan se tämä vuotello ja pitää olla kytkimelle käypäinen öljy. Ja moottoriöljy on sitten tosiaan erikseen tuolla toisella puolella sitten. Vaan ei ollut nyt öljyä ja öljyn suodatinta, niin ei nyt vielä niitä vaihella. Ennen kuin minä suon sitten ne tähän, niin vaihdellaan sitten ne. Nämähän olisi varmaan hyvä ajuukave alussa aina tosiaan ruveta tekemään. Ei välttämättä kilometriä tule vuoteen öljyn vaihdon verran, mutta eikö se kerran vuoteen olisi hyvä vaihtaa. Se meni sinne kun kiukkaassa. Jottikkat näissä käyttelee vaikka mitä öljyä. ATF-öljystä lähti, mutta laitetaan nyt tätä mitä tänne nyt suositellaan laitettavaksi. Se meni sinne. Kyllä me uskotaan, että se oikein verran on. Tyhjäs kerran valutettiin ja tuo on se määrä mitä sinne pitää laittaa. Eli paljonko tässä meidän purkissa. Tässähän oli niinku yksi mikä kuoretsi tuo on oikein. 0,946 litraa. No se. Sitten vaan tulupat kiinni. Sillä selvä. Kaikki on puhtaita ja hyvän näköisiä. Eikö vaan paikalleen sinne.
Joo, ei kun kirastan siihen. Tyttököitos. Laalelemassa ja mölisemässä ja hupaattelemassa. Piti välillä jo vilimit katkaista. No, minä kanssa nätisti kiristän, kun mulla ei nyt osta sitä sitten. Momentti avointa. Ei näe kummonen momentti ehkä ole. Tuossa nähdään sitten, että mitenkä ne pysyy siellä. Joo, eipä se kun käytetään sitä ja katsotaan tihmiikö mistä öljyä. Ja. Eihän se pitäisi tihmiä. Pikkulinnulla on pesää tulla tuolla. Lentelee tässä koko ajan. Missä se nyt onkaan? Poikaset sillä on. Mutta ei nuo ole häiriintynyt, vaikka tässä on välillä motskarikki päris. Joo, katsotaanpas miltä teillä näyttää. Ihan teillä näyttää, että ei ole. Ei ole vuotoja. Tosiaan pitää semmonen pienempi momentti avaa hommata kyllä. Ei joku semmonen helvetin iso, mistä se lähtee. 50 newtonista. 99 vuonna kotoma on lähtenyt. Marraskuussa tehtaalta, niin varmaan. 2000 modellissa. Kaikki tarratti silloin vielä paikalla. Tällainen tankkihan tähän on vaihdettu, mutta muuten suurin piirtein alkuperäinen. No joo, se oli ihan näppärä vaihto. Näppärä vaihto tosiaan. Sen verran voitais katsoa, että tosiaan tuo letku tuossa, niin tuollahan ne valutetaan sitä moottoriöljyt poikki. Tuolta päästä se on niinku tulupattu tuonne. Tuo lemmar haaki tuolta ja valutetaan moottoriöljyt poikki. Ja lisätään sitten tosiaan tuolta öljy. Siinä on niinku öljytankki kai tuossa. Joo, uutta ja ihmeellistä meikäläiselle. Täskö pärrätte kääntiin? Pyöräätte pikkusen. Kerätään sitten nuo kamppaat poikkeen. Vieläkös tämä käynnistyy? Ja tuossa on tosiaan vanhat öljyt. No eihän ne nyt vielä hirveän näköistä. Haisseeko pahalle? Eihän ne ole sen kummasemmalla. Vaan nyt ne on vaihdettu, niin tietääpä että milloin ne on vaihdettu. Tosiaan tuolla on sitten öljyn suoratin siihen moottoriöljylle. Aika näppärällä paikka on tuokki. Mutta tehdään se huolto sitten seuraavalla kertaa. Joo, eipä siinä kun palataan asiaan.
On mukavata mopolla ajella. Perhana, että se on mukavata. En muistanutkaan, miten mukavata. Aika hyvä.